Vittuako sä teit, saatana? Nyt loppu se runkkaaminen, saatana. Vittuako sä teit, saatana? Nyt tulee turppaa. Nyt loppu se runkkaaminen. Saatana. Perkele. Nyt loppu se runkkaaminen. Mitä vittua sä teit? Paskuit mun housut. Oliko se vaan vettä? Vettä oli. Onneksi oli vaan vettä. Eihän tuo nyt pahaa, saatana. Eiks Så det är allt han ska ringa nummer 9 som kontaktlist och säga att han älskar den. Han ger den. Han till paskapantsu. Nyt tulee turppaa. Jos sinä haluat turppalöyä, niin miksi sinä olkapäätä pikkusen paukutat? Se oli vaan vitsi. Vielä sekin kuulin näkkönen, se on tulikuumaa vettä sen jälkeen.